Terve! Tällä kertaa olenkin saanut sitten tähän kiertäjäpodcastiin haastateltavaksi Kristian Alatalon. Kristihän tunnetaan entisenä edustuspyöräilijänä, pyöräkauppiaana ja Cycling Akatemian puheenjohtajana ja pitkän linjan ketjun pyörittäjänä. Katsotaanpa, minkälaisia keskusteluja saadaankaan tänään aikaan Kristen kanssa. Mites kuvaisit, Krisse, itseäsi pyöräilijänä? No, jos kysytään tällä hetkellä, niin surkea. Ehkä joskus on vähän vauhdikkaammin pyörä kulkenut, mutta sillä tavalla, että hieno liikuntamuoto. Ja pyöräilijänä pyöräilyn kautta on saanut hirvittävästi ystäviä ja kavereita. Puhutaan niin kuin isoista määristä, että ilman tätä lajia, niin kaveripiiri olisi huomattavasti suppeampi, että se on ihan loistava harrastus kaiken kaikkiaan. Mä kerroin sulle aikaisemmin, että itse olen ollut tässä Kalevan kierroksessa mukana, jossa on tämmöinen tempoajo, ilmeisesti ollut Suomen pisin tempoajo aikanaan 120 kilometriä tempona. Mutta nyt meillä on ensi elokuussa sitten 76 kilometrin tempo. Minkälaisia neuvoja sä voisit antaa itse asiassa tällaisille kaverille, nyt tässä on kuukausi aikaa suunnilleen siihen kisaan, niin voisitko antaa jotain ihan simppelejä neuvoja, että miten tällaiseen voisi lähteä mukaan? Joo, tietysti asialliset välineet tarvii, varsinkin kun ajetaan tässä kelloa vastaan. Ei ne tarvii huippuhyvät olla, mutta ne tarvii olla asialliset. Ja jos lähtee näinkin pitkään tempoon, niin kyllähän siihen vaatii niitä harjoittelukilometrejä. Että pelkkä lenkkeily, totta kai se auttaa, mutta se ei sinällään riitä, että pitäisi ihan tehdä perustempoharjoitteita, että ajaa 10 tempoja, 20, 30 ja joskus pidempiä. Eli totuttaa itsensä siihen tempoajoon, että yksin kelloa vastaan, niin se on ihan eri kuin että sä saat olla jonkun peesissä. Jollekin se on luontaista ja joltakin se ei sitten meinaa onnistuu millään, tiedät varmaan. Joo, no yllätys, joo. Tempo sinänsä mun mielestä on ainoa pyöräilyllä, jossa todella otetaan miehistä mittaa. Joo, kyllä se näin on, mutta on hyviä kirimiehiä, mitkä on huonoja tempomiehiä. Mutta että se on näin aina, että jos seuraa ammattilaistenkin ajoja, niin siellä on hyvät tempokuskit ja hyvät kirimiehet. Ne on kaikki vähän niin kuin erikseen. Mutta sitten on hyviä yleispyöräilijöitä, että tempo kulkee, mutta kulkee kirikin. Mutta useimmiten vähän niin kuin tempoilukin on erikoismiesten laji. Et itselle sopi tempo hyvin, että tuli sitkeä ja kestävä ja tietynlainen luonne, niin sillä pääsee aika pitkälle. Eli onko niin kuin ajatellaan tempoajoa sinänsä, että siinä mennään koko aika melkein siinä äärirajalla ja se ei ole niin kuin ihan kivan tuntusta koko aika kun mennään? Se pitää olla pottumaista ja sitten siinä pitää osata lukea myös niin kuin maastoa. Eli että sä tunnet omat resurssit, kyvyn, että sä näet, että tuolta tulee tommonen mäki, niin sä osaat mielessä laskea, miten sä niin kuin ajat sen. Ja mieluummin itse ainakin ajoin silleen, että lähin rauhassa ja kiihdytin niin kuin loppua kohden tai pyrin pitämään sen vauhdin niin kuin tasaisena. Et moni lähtee liian nopeasti ja sitten sammuukin nopeasti. Et mä pyrin pitää sen suorituksen, niin kuin, että lähti rauhassa ja pyrki pitää sen suorituksen tasaisena ja vielä loppuun kohden puristaa kaikki mehut. Eli sillä tavalla mä itse sain siitä parhaimman suorituksen tällä tavalla. Jos tuossa vielä kun viittasit siihen, että osaa lukea sitä maastoa, niin toisaalta sitten, jos ajatellaan mennään ylämäkeen, niin onko sulla joku neuvo sitten, että miten ajettaisiin ylämäki niin kuin taloudellisesti? Ei, joo, se on taloudellisesti kyllä. Sitä pitää niin kuin ihan erikseen harjoitella kanssa, että joillekin sopii se ylämäki, joillekin sopii loiva ylämäki, joillekin jyrkempi. Se on ihan äijästä kiinni. Et kyllä sitä kannattaa ihan treenata. Ihan treenaamalla treenata. Paljon putkelta ajoa, paljon satulasta ajoa. Ja miettii, että mikä sopii itselle. Et jos tässä on vaikka 2-3%
nousu, niin veikkaan, että se menee satulasta hyvällä vauhdilla paremmin ja sopiva kadenssi, että se kadenssi ei hidastu liikaa, mutta se ei saa olla liian nopeakaan. Ja laskee niin kuin itselleen ja opettelee sen, että miten mun kannattaa ajaa. Että se tulee vaan harjoittelemalla ja sitten käyttää päätä koko ajan siinä, ja että miten sen niin kuin suorittaa. Ja totta kai, kun kunto kasvaa ja ajotaitokin tavallaan tässä, niin sitä myötä kyllä sitten vauhtikin, mutta ei tule helposti, että tempoa pitää ajaa niin kuin paljon. Ja hyvä kerran kahdesti treenata sitä viikossa, jos siihen vaikka niin kuin tähän Kalevan kierrokseen osallistuu, niin sitä pari kertaa viikossa on hyvä lenkki, muun lenkkien oheksi treenata. Että itsellä kun oli näitä aikajopyöriä, niin satasen lenkkejä tuli sillä ajettu, että kroppa tottuu siihen pyörään. Varsinkin jos on maantiepyörä ja aikajokalusto erikseen, niin sillä aikajokalustolla pitää ajaa paljon, että se on niin, että sä kasvat sen kanssa yhteen. Toisaalta just se, jos ajatellaan tempoasentoakin, niin pitkän aikaa pitää just siinä tempoasennossa. Toisaalta sitten taas, jos ajatellaan sitten, että meidän lenkki tulee olemaan mäkinen, siinä on ylämäkeä ja alamäkeä, ylämäkeä seuraa aina alamäki tietystikin, niin onko alamäkeen sitten, jos ajatellaan, niin kannattaako polkea alamäki? Joo, mä meinasin jo tulla tuohon, että mä oon huomannut, että kun vauhti nousee riittävän kovaksi, niin silloin kannattaa laskea jopa vapaalla tai kevyesti rullata mukana ja palautella ja kerätä voimia siihen seuraavaan mäkeen. Eli mä itse ajattelen tälleen, kun se vauhti on riittävä, vaikka se on 5-60 jo, niin silloin ei kannata sekunnin sadasosia yrittää polkea. Sä vaan hengästyt siihen lisää, eli keskityt palauttelemaan rauhallisia hengitysliikkeitä, vedät henkeä sisään, ulos, kevyesti rullaat mukana, annat jalkojen palautua hengityksen. Ja siinä kun keskittyy palautumiseen, niin sitten se fokus on jo siellä seuraavassa mäessä. Että mä itse mietin tälleen, että miksi sitkuttaa siinä 60 vauhdissa, koska se ei vaikuta vauhtiin millään tavalla, vaan sä niin kuin pidät itse hengästyneenä sen alamäenkin, että varsinkin pitkä tämmöinen tempo, niin kuin tässä Kalevan kierroksessa on, niin kannattaa kyllä keskittyä palautumiseen. Tuossa aika paljon nyt on viime aikoina pyörät kehittynyt toisaalta, pyörien hinnat on 10 000 euroa jopa ylikin. Minkälainen niin kuin hintaluokaltaan sun mielestä olisi sellainen, sanotaan nyt vaikka minimipyörä, millä voisi lähteä tällaiseen niin kuin toisaalta kuntoajoon tai tuommoiseen ihan niin kuin Kalevan kierroksen pyörään? Mä sanoisin näitä. Tietysti monet puhuu huippukalliista pyöristä, mutta kyllä niin kuin 1500-2000 euroa sellaisella pyörällä pääsee vallan hyvin niin kuin alkuun. Eli että siinä on riittävä suorituskyky. Ja sitten kun kunto ja taidot ja muut kehittyy, niin sitten sen mukana voi kalustokin, ajattelisin tälleen niin kuin junioreillakin, että kalusto sitten sen mukaan, miten niin kuin etenee harrastuksessa. Jos harjoittelusta puhutaan, niin sehän on muuttunut niin kuin sillä tavalla, että ennenhän, kun ei ollut maastopyöriä, niin hiihdettiin, syksyllä vaellettiin. Ja mehän mentiin aina porukalla vaikka Kuusijärvellä ja me käveltiin mettässä 7-8 tuntia. Kyllä jätkää rupesi tippuun, niin kuin tiedätkö, ihan PK-alueella. Meillä oli reppu, siellä kahvia, leipää. Ja silleen tehtiin peruskunto. Niin, että se oli tämmöiset pitkät vaellukset. Ja joo. Miten nyt kun sä oot seurannut kuitenkin jonkinkin verran ja noin tätä tämän päivän kilpapyöräilyä, niin millä tavalla se eroaa sitten harjoitteluun? Mä luulen, että nyt on menty liiaksi niin kuin siihen lajinomaisen, että aina vaan ajetaan. Et sen takia varmaan ennen aikaa, meneekö tää tonne? Kyllä se pitäisi mennä. Niin. Joo, niin sen
Mä luulen, että kokonaisvaltaisesti miehet oli kovemmassa kunnossa, koska harjoittelu oli varmaan monipuolisempaa monesti, ei aina. Eli tavallaan itse tosiaan, kun olen tässä Kalevan kierroksessa mukana, niin Kalevan kierrossa muotoutuu niin kuin kuudesta eri lajista. Luistelusta, hiihdosta, juoksusta, suunnistuksesta, pyöräilystä ja sitten, mitä se kuudessa laji olikaan, soutu. Soutu, joo. Eli tämä on niin kuin nimenomaan kuntoilijalle tällainen monipuolinen. Ja jos noi kaikki vetää läpi, niin tietää, että on, äijä on kunnossa, joo, kokonaisvaltaisesti. Joo. Eli tavallaan niin kuin Kalevan kierros, jos nyt sillä ajatellaan, niin se sopii kuntoilijalle, mutta ehkä kilpaurheilijallekin ehkä. Toisaalta sit, jos 2 kuukauden välein laji vaihtuu, niin se ei ehkä sitten ihan huipulle tähtäävälle sopii. Niin, aivan. Mutta se voisi lähteä silleen, että kun se vetää läpi, että lähtee tavoitteeksi, että vetää sen läpi, niin silloinhan sä harjoittelet jokaista osa-aluetta se niin paljon, että sä pääset aina läpi. Joo. Niin sehän on jo semmoinen mahtava suoritus kunnollisesti ja yleisfyysisesti, että sä tiedät olevas kunnossa. Et voi olla, että tällä kunnolla mä en pääsisi läpi. Pitäisi monipuolistaa harjoittelua. No joo, siis Kalevan kierros on siinä mielessä mielenkiintoinen, että jokainen siinä on niinku tämmöisiä nautiskelijoita, joilla menee vaikkapa puolimaratonilla, niin saattaa mennä vaikka 4 tuntia. Joo, aivan. Ja sitten kärki menee yhteen 15, vähän joo, jotain tällaiset. Se haitari on iso. Joo. Ja siinä on lupa olla se haitari, joo, iso, että siinä on se ryhmä, kun ne saa sen mitallin, niin se mitalli on niille tavoite, eikä se aika, joo, vaan se samoinhan nyt on tullut niin kuin, ja on aina ollut näitä pitkän matkan pyörätapahtumia, niin se mitalli on tavoite, eikä se aika välttämättä, että se, että sä oot mukana ja suoritat sen, niin se antaa sulle sen tyytyväisyyden tunteen, että mä luulen, että kansantaloudellisesti tällainen olisi kaikkein parasta liikuntaa, että kaikki liikkuisi. Totta. Tällaisia ajatuksia oli tällä kertaa. Kiva, kun olit mukana. Ensi kerralla onkin sitten erilaiset ajatukset, erilaiset tarinat. Ei muuta kuin oleppa mukana jälleen silloinkin. Moikka, moi!